Okei, moi, mä oon Matti. Ja mun seuraajat pyysi mua tekemään tämmösen videon, että mä kokeilen erilaisia harrastuksia. Mä kokeilen eka tämmöstä pianon soittoa. Tossa on mun opettaja. Päivää. Olen Pertti ja opetan Mattia tänään pianon soitossa. Okei, aloitetaan helpolla. Matti, soita perässä. Siis mitä sä teit to? Meneekö jotenkin tälleen?